139 Erja Luomo ja Alli, 131 Anja Rantanen ja Peppi. Pitää vaan oma keskittymys laittaa täysin, niin eikä antaa meitä. Koska aina treeneissä menee tämän tyyliset vaan, missä peli menee tosi hyvin. Niin kuin monella menee, koska ne on nekin. Huomaattaa siinä, missä menee hyvin. Mikäkin sanoisi, että niitä tulee tehtyä. Ja sitten tietysti on kontaktit.